Remo täällä ja tämä on Matkamestaruuden sarjan osa 15, joka aloitetaan törkeällä lahjoituksella. Nyt kyllä, on jälleen täällä tämmöistä kamaa. Jartsa 94 on nyt yksittäisen pelaajan kohdalla. Niin kyllä tulee isoin tähän mennessä, mitä täältä nyt on tullutkaan. Ja kuulkaas, menee sitten suoraan ykkösketjuun se jätkä, mikä tuolta nyt tulee sieltä pelaajana. Mä katsoisin ja sehän on ihan järkyttävää. Joten siis mä en voi kuvailla nyt tarkkaan, että miten hienoa se on, että täältä nyt tulee nyt näin paljon ja näiltä äijiltä tämmösiä tyyppejä tuolta vaihtotarjouksina noihin maalivahtiboosteihin, mitä mä aina laitan myyntiin, sillä 1600 äijät vaan tulee sieltä, että haluatko lahjoituksen ja voila. Joten katsotaan, mitä Jartsa pistää meille tänne. Varautukaa tänne. Näytä vaihtotarjous. Tyler Johnsoni. Kiitokset Jartsalle, aivan käsittämätön. 54 tonnia! Oho, ja kato ennakkotilauspakettikin vielä siihen päälle. Patrick Elias, no, sehän on rare. Niin kuin on Matthias, jolla on 89 nopeus, mutta vaan 85 luistelu. Vaikka sillä on tommoset mitat. Joku ihan tuntematon kuin Lovebeth. Ja kattokaas. Ihan jees, 2 tonni pikamyynti taas. Siinäpä se. Nyt siis mennään tänne peleille. 2 ottelua. Mä toivon, että se on 2 peliä. Tää on taas tätä. Saas nähdä, 3 pinnaa tarvitaan, että pääsee täältä 5:sta pois etenemään 4:een. Ja nyt ihmettelemme sitä Tyler Johnsonia, joka on ykkösketju vasemmassa laidassa ja ykkösketju näyttää tällaiselta tällä hetkellä. Jaahas. Ja sitten mä oon yhdistänyt Seminin ja Gaudreaun Filppulan kanssa 2. Mä nyt tein sen pahan erotuksen tässä vaiheessa. Ja sitten täällä näin, niin mä en tiedä, mites näitä nyt sitten pitäisi oikein kaavailla näitä äijiä tänne, mutta mä silti katselen, että tää olisi ihan jees ryhmittymä. Nää on 2 ja 3 on nyt vähän semmosia turhan tasaisia, mutta ei se mitään. Ja 4 on sitten ihan perus tälleen näin. Ja pakistossa siellä se voinovyhä ja Darling on vaan ihan järkyttävässä vireessä ollut jatkuvasti. Vähän ketjut katoili sieltä, mutta mä oon valmis menemään. Mä laitoin sen johonkin väliin siellä. Ja sitten hyvä juttu on nyt se, että mä oon palannut takas modemin nettiin. Käsittämätöntä, mutta se näkyy sillä, että nyt ei pitäisi enää tökkiä. Ja sitten käy se karmallakin, että se just nyt, kun pitäisi olla kaikista varmin netti, niin sitten ei Hunterbot 24. Tämähän on tuota, mähän tiedän tän äijän. Hetkinen, miksi mä näen sen ton hyökkäyspuolustus ja maalivahti? Miksi mä näen sen? Aha. Muistan, että osallistuit giveawayihin. Ja hyvää illan jatkoa. Kun tää tulee aamulla, niin, mutta mä nyt pelaan tätä kuitenkin 2-1-2-7. Tuletko kenties uudestaan? Hei, tää on joku ihan random, jolla on kurri kapteenina. Okei, selvä. Modano, joo. Joo. Siitä eka laukaus kohti maalia ja maali siitä. Mikä tässä oikein on? Miten ne paikat edes näkee sieltä? 1-0 siitä saman tien. Kyllä tää nyt näyttää semmoselta, että siis ihan vaan näin BTV äijä pyöritti ihan hulluna ton ekan 3 minuuttia tuolla. Ei saanut maalia. Ja yllättäen muut menee laukaus numero 2 sisään. Ja sit Mahela meni poikki, se olisi ollut lämärisyöttömä. Aha, äijä koitti hakea peltosia. Muiuu. Ai, ois pitänyt vetää sille toiselle puolelle, tottahan toki. Muista nyt se R1, vaikka mikä vastassa täällä olisi minua tänään. On tää ku hidastettu sitä filmistä.
Olisin mieluummin ottanut sen ajoittaa sen lakin, mutta pahempana kuin sitten tän, että tää menee niinku hyppiä pomppii koko ajan tää. Heijä koitti tulla päälle. Joten mä pääsin läpi tekee 2-0. Siispä näin ollen, vaikka oli sitä viivettä niin, että se äijä pysty näki, tai siis olisi pystynyt näkee sen, että miten mä liikun siellä, niin mä. No voi Jeesus. En usko. Darling on beast. Takaisin, se koittaa kuitenkin kantaa Emeriaa. Ja se pomppi jotenkin maaliin. Mä en nyt oikein osaa sanoa, miten tähän nyt pitäisi reagoida muuten, että näitä sattuu ja sillä sibuli. Näin. Paussin täyteen, tai siis tämmösen lagisen erän jälkeen. 1-2. Hei. Ja mulla oli taas semmonen juttu mielessä, että se syöttäisi sitä ihan varmasti, mutta ei syöttänytkään. Ja näin se vaan on, että peli on joku 2-2 täällä. Nyt kyllä siitä sisään. Kiitoksia. Voisi jopa sanoa, että cheese. Mut ei, koska huono asento oli vähän. Ei se ollut varmaa, että se menee. Ja niin se vaan pomppi mulle mukaan siitä. Ja nyt oli kyllä cheese, ei voi muuta sanoa. Et saanut mukaan. Mut Kessler sai. Eikä menny. Siinä olisi pitänyt olla jotkut hullut takaisin syöttelyyn, mutta en mä tiedä, olisiko siihen ollut tilaa. Tää on kyllä hirveetä. Ei, toivottavasti se ei siihen videosta välty niin pahasti kuin tänne, mutta onhan tää ihan hirveä tää pelattavuustaso mulla tällä hetkellä. Ei ole itsellä kivaa. Niin ei nyt kyllä pysty oikein alkaa myöskään hirvittävällä energialla latautumaan tähän myöskään. Taas! Oliko saman vaihdon aikana, kun Voinovilta vedettiin mailla kädestä. Miten toi menikin läpi? Ois pitänyt vaan vetää ne cheesit niinku mä aattelin ensin. No. Rankkari? Ei. On se rankkari. Nyt koitetaan sitä PS4-mallista rystyveiviä. Ihan huviksi. Mä niinku leikin täällä tulella niinku sillä, että mä johan vaan 4-2, mutta en vedä cheesee. Kato, kun heti seuraavasta vaiheesta äijä pääsee läpi. Että näin. Mä, siis tää ei oo selkeä. Se äijä vaan tuli nopeasti sieltä 2-0-2-2. Sitten oli 2 maalia, mitä oli piti tehdä. Mut sit mun piti tehdä enemmänkin niitä, mutta kun vähän... Pitäis nyt ei tommonen peli vetele siellä kakkostivaisessa, kun ei enää niitä paikkoja tuu niin paljon, mutta... Toi oli hyvin sanottu Oldsukilta, että yksi pomppu ja ne on takas pelissä, vaikka ne on ollut alakynnessä. Toi oli kyllä hyvin selostettu. Kuvasi aika... Olen yllättynyt tämän pelin selostuksen tasosta. Koitan hakea se omaa ja sieltä alhaalta. Et saanut kiinni. No. Tosta! Mulla oli ihan vastaavia paikkoisiin, mutta ne ei sit mennyt siinä, että... Tuli sieltä pitkää, sieltä kaukaa se poikittaissyöttö, mutta ei mennyt. Ja toi meni niinku puikoista. Tässä voi tapahtua vielä kauheita. Mut ei se vaan auta. Kyllä mä tuun täältä yhä. Se on mun siinä mun edessä, eikä saa tökittyä sitä kiekkoa pois. Tässä lagissa. Siis se meni siitä Zibanejadin läpi, niinkö? Miten mä oon päästänyt tätä äijää vastaan 4 maalia? Päivän vire, just sitä tasoa nelosdivari. Ai greeni läpi, okei. Okay. Ai nyt rankkari. Kuule, oisko niin cheese kuin olla ja voi? Maalin ero tätä äijää vastaan, siis come on. Eikä se vaan, en mä saanut sitä taivutettua taakse. Raitilla. Ok, nyt tässä pelissä on kyllä jotain. Siis ei se johdu mistään niinku EA:sta tai mitään. Minussa on se vika. Pitäis olla mulle lagin sijoitokykymittari. Se on
nyt tällä hetkellä ollut aika huono. Mut nyt tulee maali. Mä tiesin sen. Ei, kun se on se joku etukulma sivustalta. Siis joku helmi hätrik. Okei. Ihan hyvin kolmossentteri taas vaihteeksi. Nyt oli kyllä vähän riski pelaamista sulta. Ja mä vaan. Juustot kadoksissa. Mä saan tästä pelistä kyllä mitään tolkkua, mutta silti kö. Tää oli kyllä tuskallinen peli kaikin puolin. 6-4 tämmöisellä pelillä. Tää oli katastrofaalista katsottavaa. Siis. Mutta silti pisteen päähän. Nyt mun vire on ihan brutaali. Jos sit seuraavasta pelistä tulee piste, niin se olisi kyllä aika jees. Siis loppujen lopuksi noin tasaiset ne statsit kuitenkin, kun näitä nyt sitten jälkikäteen kattelee. Niin ei pitäisi saada nähdä niitä maalivahtien statsia siinä alussa, mutta kun ne on vaan pakko nähdä, tai siis sen bugin varalta, niin Captain Hook. Okei, Gualiens. Sua voisi kiinnostaa. Lehigh Valley Phantoms, sillä on Erik Lindros. Voi olla sen junior throwback, mikä nyt on tietysti ihan surkea, mutta kuitenkin voi olla Erik Lindros. Tästä näyttää yhtäkkiä täällä vitostivarissakin kaikilla. Hullu tiimi, Malkin, Sakic, Lindros. Otetaan, kuulkaas, kentän vaihto. Miten ykkösketju on muka noin täynnä, mutta ykköspakkipari on sitten mukamas, en ymmärrä, Gilmore. Kaikki legendat hankittuna sinne, mutta Kesslerhän sen voittaa. Miksi sä jäit yrittää taklaa sitä? Onks tää Johnson ihan tyhmä vai mikä tässä on? Mäkin koitin hakea vaan pelta. No nyt se näkyy sitten, että ykkösketju on ihan väsynyt. Siis mikäs tässä nyt sitten oikein on? Eli mun pitäisi niinku itse manuaalisesti muistaa tässä nyt sitten, että kuka, siis mikä kentällinen oli siellä edellisessä vaihdossa jäällä. Ai, joku kvikki vaan tuli sieltä. Maali. Hei, kato kun ei osunut siihen semmin, niin lapaan vaan osu johonkin siinä matkalla. Onko täällä vähän niinku väsyneitä? Varsinkin tämän perhanan kommiaan! Ja sieltä 1-0! Mä kattelin tällä pötkirjalla, että pistäisikö sen taivuttaa ja kato. Mikkelihan pystyi taivuttaa rystylle. Aika semmoset kummalliset kulmasta. Semmoset kulmasta, mikä ei välttämättä mun mielestä tässä pelissä pysty niinku yksinkertaisesti taivuttaa niin kauhean hyvin. Mutta mä nyt pystyin sitten taivuttaa se väkisin siitä. Ja näin maalihanat avattiin. Avattiin. Joo, sehän sanoi Eimerik taas hyvin, että kyllä mä nyt vähän tossa tein paremmin ja kovemmalla moraalilla töitä kuin siinä työmoraalilla töitä kuin siinä edellisessä pelissä, mikä nyt vähän seilaili ehkä siellä, mutta tää tiimi on tällä äijällä kyllä niin kova. Vlasicko nopea. Ei, Vlasic vähän tämmönen sekopäinen nukkeli siellä. Tosta kyllä vähän. Ai, L2 pohjaan sullakin. Kattokaa tätä Darlingia. Kaikki osaa karvata ja kaikki osaa painaa R. Mikä siinä on, että niitä maaleja ei kuitenkaan niin moni kuitenkaan sitten loppujen lopuksi tee. Ei oo todellista. Ei mene sullakaan nuo snipit. Mä koitin semmoista ovelaa veininkiä. Tää tietää enemmän kuin minä nähtävästi näistä aloituksista. Siis tää on nihkeä pelitä. Tämä on erittäin nihkeä matsi. Kyllä se on oikea Lindrosi siellä on tietysti, mutta silti. Tää nyt näyttää, että tää nyt on suhteellisesti, mä nyt oon ehkä vähän vienyt, mutta siellä on kato noin 0-3 YV:t. Verbatalon virtaa. Ja se on snipe. Snipe kilvelle. Utissahan nämähän toimivat kohankin. Miten jos lämäri syöttö maali? Wow! Nyt
heräs tunteita pikkasen. Nyt lämäri syöttöä maalia tähän pelin loppuun 3-0. Siis onkos nyt menty siis missään niinku episodissa niinku ilman lämäri syöttöä maalia? Totta kai on menty, mutta tää on yksi niistä hienoimmista. Toi on niinku ikään kuin semmonen vähän Fincher-maalinen, että heti mennään sinne vähän maalin taakse, sit peruutetaan sinne maali eteen ja sit pompautetaan kiekko sisään. Mahtukohan olla äijälle eka kerta kun näki tän. Huono peli kyllä multa silti. Oli kaikki nämä ylivoimat, eikä niinku pysty siitä vaan suoriutumaan edes. Ja sitten mä jatkuvasti ajan näitä äijä Jyriä päin, mutta täytyy kyllä tietysti sanoa, että tällä tiimillä, mikä oli vastassa, niillä oli kaikilla pelaajilla kyllä aika hyvät puolustustietoisuudet. Eikö niinku vieläkään? Eikö siis? Se oli siinä edellisessä pelissä just semmonen paikka, että mene nyt sisään edes. Niin se vaan päättyi. Mä vaan ihmettelin täällä. 3-0. Kuulostaa aika legit tulokselta, mutta silti tässä episodissa tuli vähiten maaleja vähän aikaan. Vain 13 maalia kahdessa pelissä. Kivat massit tosta noin. Ja sitten vitosdivari jätetään taakse. Ollaan nelosessa. Ja siitä jatkuu sitten osalla 16. Mut kaiken kaikkiaan niin se veti vähän enemmän, se veti niin kaukaa aina joka paikasta, mutta YV0/4, tää kyllä vaatii parannusta. Ja sit mun pitää taas sanoa, että no oli mulla vähän taukoa tossa näistä peleistä taas. Niin, olikin. Mutta ois Scott Darlingkin, mitä se tekee siellä? Pelaa jatkuvasti vaan jotain nolla pelejä, paitsi edellisessä kyllä vähän. Mutta te tiedätte, että mikä täältä on pakko katsoa. Täältä on pakko katsoa Radim Vrbatan toimesta. Sit se toinen, ei se snaippi, vaan tämä näin. Kuten tuosta nähdään, niin toi on aika simppeliä, miten noi tatit liikkuu tuossa. Vähän L2-kosta vielä siihen päälle. Ja just tässä kohtaa, tässä vaiheessa, missä se maalivahti on? Kiinni tolpassa. Se irtoaa siitä tolpasta vasta tossa vaiheessa suunnilleen. Ja mitä täällä on? Tyhjä maali. Kyllä kivalta näyttää. Ja sit toi reaktio Quickiltä. Höhöi, menee persestä kimpoilee sisään. Kaiken kaikkiaan nyt sitten näkemin tältä erää. Tää oli osa 15. Ja matkamestaruuteen sitä ollaan kyllä etenemässä ja matkalla ollaan, mutta matka on pitkä. Silti, yhä ja vieläkin. Mutta ei siinä mitään. Se oli sitten siinä.